Hyvät ystävät, ja onneksi olkoon sillä, ainakin osa teistä oppii kohti jotain uutta. Nimittäin kävin lähikaupassa ja silmiini osui tarjous. Kokonainen broileri, 499 kilo. Ja tämä oli hieman yli kilon verran tämä broileri, niin siinä reilu vitosen verran on hinta. Syy minkä takia suosittelen ostamaan broilerin kokonaisena, sen hinnan lisäksi on se, että kokonaisessa broilerissa on kaikki lihasnesteet vielä tallella. Kun taas esimerkiksi rintaleikkeet, koivet, YMS ostat valmiiksi leikattuna paketissa, niin yleensä siinä käy sillä, että se avataan paketti, niin ensimmäisenä kaadetaan desin verran lihasnesteitä tuonne lavuaariin ja sitten vasta ruvetaan kokkaamaan. Ja sehän ei tietenkään ole tarkoitus siinä hommassa, niin kokonainen broileri, eron huomaatte kyllä kun rupeatte kokkailemaan, suosittelen. Okei, aloitellaan. Eli itse aloitan sillä, että otan nämä siivenkärjet pois. Suoristetaan. Tuossa on ihan selkeä nivel. Niin siitä kohtaa vaan poikki. Sitten sitä voi pikkasen tuosta puhistella. Tän on rasvat tosta ja nahat tosta pois. Näin. Sitten tehdään nyt ihan nahattomaksi nuo fileet. Niin se saa sillä tavalla, että käännetään pääpuoli tänne itseämme kohti. Sitten otetaan vähän nahkaa tuosta, rullataan pois tieltä. Sormet naha alle. Sitten vaan vedetään. Noin. Ja sitten käännetään ne fileet tuolta esiin. Sitten tuossa filetten keskellä tuntuu toi rintaluu. Se menee ihan tonne asti. Ja sitten täällä tuntuu taas tällä sisäpuolella niin solisluu tuolla ja tuolla. Ja nyt olisi tarkoitus veitsen kädellä vaan liuuttaa tuonne alas asti. Niin tökätään tosta veitsen kärki läpi. Tai ei läpi vaan tuohon luuhun asti. Sitten toisella kädellä vedetään sitä lihaa poispäin tuosta luusta. Sama homma toiselle puolelle. Toisella kädellä vedetään. Siinä olikin solisluu poikki, niin se piti ottaa vähän takaisinpäin. Sitten tunnette, että tossa on luut ja tuolla kanssa. Sitten kun on viilo tehty alas asti, käännetään ympäri ja sitten jatketaan täältä puolta. Tuosta ja loppuun asti. Voi ottaa saman tien toisenkin. Ja nyt näkee jo selkeästi tuon luun muodon tuossa. No nyt se rupeaa sitten, tuo rintakehä rupeaa tuonne päin kaareutumaan. Niin sitten lähdetään ottamaan filettä pois. Laitetaan sormet tuonne alle. Ja ihan tällä veitsen kädellä. Pikkusen kerrallaan vaan meette, niin päästä tuonne ihan luuta pitkin menemään. Ja saatte kaikki lihat talteen sieltä. Vähän kerrallaan vaan ja noin. Toinen puoli sama homma. Ihan kädellä. Pikkasen tuosta avitellaan ja ei mitään kiirettä, että ihan rauhassa vaan, niin saatte kaikki sieltä mukaan.
koipireidet. Hapsotaan tosta vähän jo nahkoja niin pois tieltä, niin nähdään paremmin. Okei, sitten ei muuta kuin tuo koipi tohon ja tossa näkyy selkeä raja. Siinä tuntuu luu. Ja nyt olisi tarkoitus taas veitsen kädellä ihan pieni viilto siihen luun alapuolelle. Ihan pikkusen vaan. Ja sitten naksautetaan toi lumpio ulos tuolta taskusta. Otetaan tosta tuo nahka. Ja sen jälkeen taas veitsen kärjellä tuolta kierretään ja vedetään poispäin. Toiselle puolelle sama juttu. Tuossa näkyy raja. Taas veitsin kärki. Veitsin kärki vaan liukuu siitä ja voit toisella kädellä vähän levittää. Sitten kun naksautetaan. Noin. Veitsen kärki. Tuolta ja noin. Sitten jos enää nuo siivet tossa. Tuossa tuntuu selkeästi nivel. Ei muuta kuin vaan siitä poikki ja tuosta nuo nahat pois. Siivet siihen. Toisen sama juttu. Nahat pois. Jäljellä on tää ruhonen, ei muuta kuin vaan siitä voi vähän pistää pienemmäksi paloiksi. Tuosta on siivenkäreet. Ja noista saa hyvää liemen tehtyä, jos haluaa. Tulee käyttää koko kana sitten kerralla. Sitten jos tekee niin kuin mäkin teen yleensä, että mä ostan monta näitä kanoja kerralla, niin sit mä vielä ehkä ottaisin koivet, jos en kokonaisena halua, niin mä voin myös pistää reiden ja koive erikseen. Se tapahtuu sillä, että tuosta vähän ottaa nahkaa eestä pois ja näkyy tuossa selkeä raja ja sormellakin kokeilee, niin siitä tuntuu tuo nivel. Veitsi vaan siihen ja siitä pois, tai poikki. Toisille sama, vetää vähän esiin. Tuossa tuntuu, ei muuta kuin siitä vaan läpi. Ja sitten teillä on koivet ja reidet on siinä sitten erillään. Sitten jos haluaa, niin mitä itsekin teen aika usein, niin näille reisille on vielä se, että otan tää reisiluun pois tuolta ja se on taas ihan tolla, että pikkasen vaan liuutellaan veitsen kärkeä tuossa luun vierestä tuota alakautta ja tuosta nuo rustot mukaan tuosta ja tonne soppaluihin sitten luut. Tuo ja pikkasen vielä rustot se pois siitä. Noin. Nyt voi ottaa naha pois ja tehdä kuutioiksi tai jättää nahaa vaikka ja täyttää. Pistää rullalle uuniin. Toiselle sama. Taas veitsen kärki vaan menee ja toisella kädellä sitten vähän levitellään lihaa pois tosta poispäin luista. Noin. Ja